tuossa kalassa käytiin. Ja hirveästi tuli särkiä. Tai ei mitenkään hirveästi. Se on mitään 7-8 kappaletta ihan kohtalaisen kokoisia. Sipahti. Särkiä. Niin ajattelinpa kokeilla tämmöistä kalapulla tai kalapihvireseptiä, että säret vetäisin fileeksi. Sehän on kaikille tuttua. Sitten laitoin korppujauhoa. Korppujauhon mie teen muuten ihan ite, eli tässä on esimerkiksi nyt seuraavat korppujauhot tulossa. Eli kaikki, mitä mulla jääpi leivän kannikkaan muuta, niin kuivamaan. Eli siellä on vaaleita leipää, tummaa leipää, tämmöistä kaikkea, niin korppujauhoa, vähän vehnäjauhoa laitoin kanssa. Sipulin, yhden ison sipulin. Ja sitten pari kananmunaa. Eli taikina on nytten levännyt ehkä vajaan tunnin. Tää oli melko löysää. Nyt se korppujauho on imennyt sieltä mukavasti. Tuossa voi alkaa kohta ruskistua, niin päästään paistamaan. Ja sitten katsokapas tätä, tuossa 3 litran kattila. Tuon verran mulla jäi vielä siitä rosvopaistista lihaa. Eli siinä on 2 litraa, ette voi uskoa miten hyvää kastiketta. Miettikääpä rosvopaistikastike, jos sitä lähtee jostain Helsingin ravintolasta hakemaan. Niin kyllähän se on uusien pottien kanssa, niin se on 100 annos. Täällä se on semmoista arkiruokkaa. No niin, me annan ruskistua voin ja sitten ruvetaan tekemään noita piffejä. Okei, siellä alkaa kunnolla ruskistua tuo voi. Oho, meni vähän ylikin, mutta ei anneta sen nyt pilata tunnelmaa. Tää on tämmösiä tuommoisia piffejä. Eli kalanpalat on puukolla pelkästään tehty. Musta sanoinko me äsken, mutta niitä en ole missään monitoimikoneessa työntänyt, koska halusin tuommoisia pikkusen, että siellä on kalaa ihan, eikä vaan pelkästään kalamössöä. Tässä olisi pitänyt pikkusen öljytä käsiin. Jonkun verran tarttuupi. Mutta ei pahasti. Tää tämmönen sisävesikala, kun se ei ole suolattu suolakalaksi, niin tehän muistatte, että se on sitten keitettävä, paistettava, tai mitä sitten tekeekin, niin aina kypsäksi asti. Aina kypsäksi asti siellä. Muuten saattaa tulla semmoisia suolista yllätyksiä. Tavoitteena olisi kullankeltainen ruskea pinta ilman, että se on palannut. No, tää viimeinen ei mennä nyt tulla millään. Näin kun tarttuu vaan käsiä. Tuli se jotenkin se. Kärjistä vähän arvoin, että teenkö kalapihvejä tällä tavalla vai
suolakala. Suolakalana on särki muuten yllättävän hyvä. Suosittelen kokeilla, jos ei joku ole kokeillut, niin se toimii kyllä. Tämmönen pinta ruskea oikein. Tuo on se, mitä haetaan tässä. Tuo on vähän liian vaalea vielä. Tuokin on liian vaalea. Nyt paistuu näkyy vähän eri aikaa. Niin, suolakalana toimii tosi hyvin. Ja yleensäkin minun mielestä ei ole semmoista kalaa kuin roskakalaa. Toki näitä on niin kuin sanotaan pienet lahnat. Ne on vähän semmosia, että aika hankalia syödä. Se on pirun paljon ruotoja. Joku ruutana ei ole maullisesti hyvä, että se on sitten ihan toisiin käyttötarkoituksiin. Tämmönen näin pinta. Noin. Ja hanna. Se on sitten syöttikalana, ruutana aivan hyvää, mutta eihän se ole roskakalaa. Nyt mä laitan levyn kiinni. Mä teen sillä tavalla, että kunhan nuo tuossa pikkusen aikaa omat, niin tuota mä otan maistiaisen ihan suolan takia. Kun tämmönen sattui siellä olemaan. Suolaa pitää laittaa vähän lisää. Minä en tykkää kalasta, jossa ei ole suolaa. Eikä siitä tykkää kyllä kukkaan. Joo, nyt mä laitan kannen päälle ja testailen ja maistelen ja annan teille kirjallisen arvion tästä, että mitä näistä tuli. Tuliko sutta vai sekundaa? Tämmöistä tällä erää tää on ollut taas touhun päivä täällä raukoilla rajoilla Kiihtelysvaaran Huhtilammen kylälle. Tervetuloa vaan tänne seikkailemaan. Pisteet tulee tuolta tuohon noin. Moi moi!